saatiin sitten hyvät paikat. Tää oli seasta taas. Tää on nyt meidän toinen kerta täällä. Me ollaan ihan tossa, mistä mennään uimaan. Täältä näyttää. Stappe lähti hakemaan meiltä kahveja. Ja nyt nautitaan auringossa vielä tokavikapäivää. Itku ois tullut, mut ei vielä. Pitää nauttia viimeisistä päivistä. Ihan täysin. Nyt kävi sillä lailla, että käytiin ostaa mulle räkillä viikaksi päiväksi eri kadeteja. Jep. Thank you.
Mitäs täällä on himobileet? Videolla näkymät. Voisi sanoa, että vähän kuumottavat. Ulos pääsee vaan sukeltamalla. Nähdään siellä. Viimeinen päivä. Faijalle tavaroita.
Tiina, Tiina. Elä sinne. Älä likaa mun vaatteita kuole. Tää on niin helvä. Haluatko sä taas tassu hierotaa? Tassu hierotaa. Tiina. Hei, siitä kato karvalähtö aikana, kun se lähtee ihan sikkiin. Joo. Mikä nyt? Helä Tiina, helä no. Mä vähän potki pallo. Peti pallo. Helä, helä Tiina. Bravo. Hei, vittu, sillä on kielikarikko. Sillä on varmaan kans tosi kuuma. Pidä, helä. Bravo. Bravo. Dynä, dynä. Onko sinulla taas? Mitä aamu?